Tervetuloa tänne Tulilinjalla vlogiin. Perussuomalaiset nuoret julkaisi netissä just #tyttö-poika-kampanja, joka tähtää heidän mukaansa muun muassa siihen, että jokaisen täytyy saada olla sellainen kuin se on. Mutta se ei taida ihan tähän typistyä tämä kampanja. Mitä Tarunen itse asiassa sanookaan siellä? Joo. He yrittävät sanoa siinä sitä, että tämän hetken tämmöinen trendi, sukupuolineutraalinen yhteiskunta ja sukupuolten niin kuin kyseenalaistaminen hämmentää nuoria. Okay. Et poikien pitäisi saada olla poikia Just, ja joo. tyttöjen tyttöjä Niin ja olla kiinnostunut niistä asioista, mistä he luonnollisesti ovat kiinnostuneita. Tähän voi liittää esimerkiksi koulumaailmasta esimerkkiä, että Pojat on tietynlaisia, vaikka... ja oppii tietynlaiset menetelmät on heille ehkä oikeanlaisempia ja tytöille on sitten toisenlaiset menetelmät. Mitä muuta ne sanoisi? Sitten esimerkiksi näistä naismieskiintiöistä he mainitsevat siinä, että tietysti jos esimerkiksi miehet on tietyistä asioista kiinnostuneita enemmän, opiskelee sitä, oppii helpommin, niin he hakeutuvat tietylle alalle ja pääsevät ehkä korkeammalle. Että ei niinku tarvitse välttämättä väkisin niinku myös naisia saada sinne, mistä miehet on jo. Ja sitten jotain näistä geneettisistä puolista ne myös tässä sanoisi siellä siitä kromosomiasioista ja muista sen että sellaisesta. Loppujen lopuksi asia on hyvin yksinkertainen, että on X ja X tai X ja Y-kromosomi. No meillä on sellainen käsitys, että se ei taida olla ihan kuitenkaan näin yksinkertainen. Sen takia me ollaan kutsuttu paikalle tänään vierailevana tähtänä meidän vlogiin meidän residentti, sukupuolen tutkija, opiskelija Annukka Saaristo. Katsotaan, mitä Annukan viisailla mielipiteillä on tänään meille jaettavaa. No niin, Annukka, meidän residentti sukupuolen tutkija, tai ainakin opiskelija. Moi. Mitäs sä oot mieltä? Nämä persunuoret sanoi tässä niiden tiedotteessa, että kaikenlaiset kiintiöt pitäisi heittää historian romukoppaan. Ajatellen, ja ne perusteli sitä sillä, että kaikkien pitäisi saada tehdä, mitä niitä huvittaa. Mitä sä oot mieltä siitä? Kiintiöissä on hyvät ja huonot puolensa mun mielestä. Totta kai, jos ne estää niin kuin päteviä ihmisiä saamasta töitä, niin kiintiöt ei mun mielestä lähtökohtaisesti ole hyväksi. Mutta sitten jos mietitään esimerkiksi sitä, että on tutkittua tietoa, just tuli tuossa Hesarissa viime viikolla juttua, että naisilla on lasikatto ihan oikeasti olemassa, eli naiset ei pääse korkeisiin asemiin firmojen esimerkiksi johtokunnassa ja muissa siitä syystä, että ne on naisia. Ja kuulin sellaistakin tutkimuksesta, jossa siis orkesteriin ei päässyt naiset soittamaan, koska ne oli niin kuin ikään kuin näkivät sen, että on nainen soittamassa, mutta sitten kun ne rupesivat soittamaan ikään kuin verhon takana niitä koesoittoja, niin sitten naisten määrä kyseisessä orkesterissa parani. Se on aika mielenkiintoista. Joo, että tavallaan että siinä nähdäänkin se sukupuoli ensimmäisenä asiana, eikä niinkään sitä taitoa. Siis nämä perusuthan tässä tiedotteessa nimenomaan lähtee jotenkin siitä, että kaikkien pitää saada tehdä, mitä niitä huvittaa, mutta eikö kiintiöt alun perin on otettu käyttöön kuitenkin just sen takia, että kaikki eivät ole saaneet tehdä, mitä niitä huvittaa? Nimenomaan, ja siinähän se onkin, että ei edelleenkään ole tasa-arvo vielä ihan valmista, vaikka näin jotkut väittääkin. Niin mä ajattelen, että täydellisessä maailmassa kiintiöt sietäisikin heittää romukoppaan. Totta kai. Mutta me ei valitettavasti eletä sellaisessa. Että... Niin. Valitettavasti se, mitä meidän jalkovälissä on, niin silloin tällä hetkellä vielä aika paljon väliä. No hei, mä tartun tuohon jalkoväliin asiaan sen verran, että no lähtee nämä persut nimenomaan siitä, että tällä meidän biologisella sukupuolella, niin että sillä on vaikutuksia siitä, siihen, minkälaisia me oikeastikin ollaan. Ja eikö aika monella tai suurella osalla se mene näin? Vai ootko sä eri mieltä siitä? No mä sanoisin, että kannattaa ehkä erottaa se niin kuin sosiaalinen sukupuoli ja sitten se niin sanottu biologinen sukupuoli. Tämä on englanniksi paljon helpompaa, kun siellä on niin kuin sex ja gender. Gender on siis se sosiaalinen sukupuoli, joka voi olla sitten paljon muutakin. Biologialla on tietysti mielessä väliä, totta kai. Mä en ole biologi, mutta näin ymmärrän, että toki niin kuin lihakset esimerkiksi on miehillä tai miespuolisilla tuppaa olemaan niin kuin rakennettu vähän sillain niin kuin voimakkaampiin. Niin tässä oli jossain vaiheessa, nyt herätti vähän aikaa sitten kohua joku
kannanotto siitä, että oliko se nyt mielipide siitä, että miehet vaan on parempia urheilussa. Eikö näin voi tavallaan sanoa? Se argumentti oli siinä kyseisessä jutussa se, että naiset tykkää pehmeistä arvoista, Niin, jonka takia ne ei niinku pärjää silleen joo, se oli aika huono argumentti kyllä. Ja jotenkin ajatus siitä, että tavallaan biologia ohjaisi meitä kokonaan, niin se ei pidä paikkaansa. Onhan meissä paljon muutakin kuin vain biologiaa. Ihan varmasti on. Mä edelleen tässä niin kuin jatkan vähän tämmöistä niin kuin devil's advocatea ja sanon, että eikö kuitenkin ole siis selkeästi asioita, mihin se biologia vaikuttaa, siis paitsi nyt niin kuin näihin lapsen synnyttämisasioihin ja siitä seuraavaan hoivaa viettiin ehkä tai johonkin tämän tyyppisiin ehkä se, miten sä asioihin. käyt vessassa. Ja siinä kaikki. Niin. Kyllä mä luulen, että se jotenkin vaikuttaa, mutta ehkä enemmän tässä keskustelussa, mitä nykyään käydään, on oikeasti kyse siitä, että mitä sä koet olevas ja millaisia juttuja sä koet olevas. No hei, mä olisin ehkä sitä mieltä, että siis tässä Persunuorten ulostulossa aloitteessa, mikä tämä nyt olikaan, niin siinä tavallaan on yksi hyvä asia, ja se on se, että ne pyrkii vastustamaan niin kuin tämmöistä kaiken tasapäistävää jotenkin asiaa, että kaikki olisi sukupuolineutraalia, ei näkyisi sukupuolet laisinkaan. Nyt mä ymmärrän sen, että sukupuolen tutkimus ja kaikki tämmöinen feminismihän ei tähtää siis siihen, että kaikki on. Mutta voiko olla kuitenkin niin, että tässä mitä Sebastian Tynkkynen kutsuu hegemoniaksi, eli siis tämmöiseksi yleiseksi ajatteluksi, mikä näkyy mediassa jotenkin, niin kun siinä painottuu nämä asiat, että voiko käydä niin, että silloin kun hirveästi painotetaan näiden vähemmistöjen oikeutta, niin käykin niin, että sit se, joka sattuu nyt edustamaan vähän enemmän heteroa, vähän enemmän jotenkin vaikka perinteistä sukupuoliroolitusta tai jotain tämmöistä, niin ei saakaan olla sitä mieltä. Onko yhteiskunnallinen paine siihen suuntaan, että jos sä oot siis hetero, niin sä et saa olla enää siis hetero ääneen sitä. Niin. Mun mielestä tämän koko keskustelun pointti on siinä se, että niin kuin itse asiassa Persunuoretkin sanoi, että kaikki saa olla sitä, mitä on. Ja jos sä oot tyttö ja koet olevasi tyttö, niin olet tyttö. Sehän ei siinä ole edelleenkään mitään ongelmaa. Mutta jotenkin se menee niin, että siinä vaiheessa, kun koko ajan täytyy tavallaan tehdä niitä valintoja arjessa, että jos ei koe olevansa tyttö tai ei koe olevansa poika, jos on vaikka tyttö pojan kehossa, niin se arki on yllättävän vaikeaa. Sun pitää valita ihan niin kuin päivittäin monta kertaa, että kuka mä oon, mitä mä teen sillä. Esimerkiksi vaikka, että käytätkö mä tyttöjen vai poikien vessaa. Niin kun koko ajan joudutaan pommittamaan sitä omaa identiteettiä, kuka mä oon, niin se käy itse asiassa aika raskaaksi. Ja nämä on sellaisia asioita, mihin puututaan, että tavallaan niille ihmisille, joilla tämä on oikeasti koko ajan arkipäivää, niin heidän oikeuksiinsa pyritään saamaan parannusta. Ei keneltäkään oteta tässä tilanteessa siis oikeuksia pois. Et se on ehkä semmoinen vähän turha huoli. Kaikki saa olla sitä, mitä on, siitä huolimatta, että me tunnustetaan se, että on muitakin kuin tyttöjä ja poikia. Se on musta ymmärrettävä huoli siitä näkökulmasta, että helposti tästä keskustelusta syntyy semmoinen käsite tavallaan, että koska niihin kiinnitetään niin paljon huomiota, ja on hyväkin asia, että niihin kiinnitetään huomiota, koska epäkohtiin pitää kiinnittää huomiota, mutta helposti käy vähän niin kuin sota-uutisoinnissa käy, että mehän helposti tiedetään arabeista lähinnä se, että milloin ne käy jotain sotaa tai kuullaan terrorismista, ja sen takia me tehdään se johtopäätös, että arabit on terroristeja tai jotain tämmöistä. Sellaisen johtopäätöksen. Niin, mutta siis se helposti saattaa syntyä. Kyllä. Niin, mutta tässä täytyy myös muistaa se, että media ei ole koko se maailma. Se on todella tärkeä pointti. Niin, median tarkoitus on tuoda esille sellaisia asioita, mistä saadaan keskustelua aikaiseksi tai jotka aiheuttaa niin kuin meissä semmoisen reaktion, että olen eri tai samaa mieltä, ja sitten siitä lähdetään keskustelemaan. No hei, niin kuin Taru tuossa toi alussa ilmi, niin siis yksi tässä Persunuorten ulostulossa oli koulun menestys ja koulussa menestyminen, ja mä ajattelin, että siinä ne oli ihan oikeassa siinä, että pitää kiinnittää jotenkin huomiota siinä, että minkä takia käy niin, että ne, jotka nyt sattuu biologisesti edustamaan miessukupuolta, niin pärjää usein heikommin koulussa tai eri tavalla. Mitä sä oot sitä mieltä? No siis miesoletetut tutkimusten mukaan pärjää huonommin siis niin kuin tässä peruskoulutoiminnassa.
siitä on tehty tutkimuksia, mutta ehkä se ihan perimmäinen syy ei ole vielä selvinnyt. Ja mä väitän kyllä vieläkin, että se ei liity biologiaan, vaan se liittyy meidän sosiaaliseen kanssakäymiseen, että miten käyttäydytään esimerkiksi luokkatilanteessa ja miten opettajat näkee tyttöjen ja poikien erot ja miten niin sä ajattelet, että se siis määräytyy tästä sosiaalisesta sukupuolesta eikä biologisesta. Niin, esimerkiksi, että jos poika häiritsee luokassa, niin se laitetaan kilttien tyttöjen väliin istumaan. Oletteko te huomannut, että joskus ehkä olette? Niin eihän se oikeasti tarkoita sitä, että hän poikana olisi jotenkin huonompi tai muuta. Että se nyt vaan sattuu häiritsemään ja se sattuu nyt näkymään sille opettajalle, mutta samalla lailla ne on ne tytöt voinut jutella siinä keskenään sitä ennen. Ja välttämättä opettaja ei sitten siihen kiinnitä. Eikö se ole kuitenkin niin, että siis esimerkiksi poikalapsilla on usein enemmän energiaa, ja ne, joilla on 2 tosi nuorta poikalasta, niin kyllä varmasti osa perheessä sen niin nähdään, että niissä voi olla eroja. Kyllä mä luulen, että osa siitä on myös sitä, mutta että tavallaan aika nuoresta asti meitä ohjataan myös tietynlaisiin juttuihin. Että pojat saa olla paljon villimpiä jo niin esimerkiksi päiväkodissa. Niin. Kun taas tyttöjä niin, pojat on vaan poikia tyyppisenä. Nimenomaan, kun taas tytöt sitten tykkää pehmeistä arvoista tai leikkii vaikka nukeilla. Nämä on aika isoja asioita, jotka lähtee yllättävän pienistä jutuista. Ja sä väittäisit, että ne on enemmän niin kuin sosiaalista sukupuolta kuin geneettistä sukupuolta. Nämä perunorthan lähtee siitä, että se on geneettistä sukupuolta. Kyllä mä sen näkisin jotenkin näin. Okay. Sen, miten mä oon itse nähnyt tässä elämässä. Ja jotenkin kyllä aika paljon noi tutkimuksetkin itse asiassa tätä näyttäisi kertovan, että se on enemmän siitä, että miten me käyttäydytään toisiamme kohtaan ja miten me nähdään toisemme ja miten me puututaan toistemme asioihin. Ja mä luulen, että tästä itse asiassa lähtee paljon tästä kyseisestä debatista tai keskustelusta, että ajatellaanko me, että se lähtee siitä sosiaalisesta sukupuolesta vai siitä geneettisestä sukupuolesta, nämä eroavaisuudet. Ja jos meillä on eri lähtöoletukset tässä, niin mä luulen, että me tullaan ihan eri lopputulemiin sen takia. Toinen puhuu aidasta ja toinen aidan seipästä. Aivan. Kyllä mä sanoisin silti, että on rohkeasti sitä, mitä oot. Turha sitä on niinku mediaa tuijotella siinä mielessä tai ketään muutakaan. Jos sä oot tyttö ja koet olevasi tyttö, niin anna mennä, jos sä oot poika tai jos sä oot jotain muuta, niin se on hieno asia, että sä löydät itsesi. Ja varmaan niin voisi sanoa, että kaikkien meidän tavoitteena on se, että meillä on niin hyvä olla sellaisena kuin me ollaan. Ja semmoisena kuin miksi Jumala on meidät luonut, ilman että joku muu ulkopuolelta määrittää sitä, että minkälaiseksi Jumala on saattanut meidät luoda. Niin, ja siinäkin taas laitetaan Jumala johonkin laatikkoon, että miksei Jumala voisi luoda ihan mitä tahansa, se on kuitenkin kaikki valtias. TLT-palstalle joutuu tällä kertaa kaikenlainen pelon lietsonta. Ehkä erityisesti mielessä tällä hetkellä meikäläisellä on Soldiers of Odin, joka kyllä sanoo luovansa turvallisuutta tänne, mutta toimii pitkälti maahanmuuttajan vastaisena, eikä ole kyllä tuonne kaduille tuomassa yhtään turvallisempaa ilmapiiriä. Poliisi hoitaa tämän homman hyvin, on myös paljon muita oikeastikin hyviä katupartioita, muun muassa Saapas-toiminta ja muut, jotka luo turvallisuutta etenkin nuorille, mutta tämä pelon lietsonta, se on DLT-palsta hommia tänä kertaa. Vokaali menee partion johtajille. He ohjaa aivan mainiota toimintaa meidän lapsille ja nuorille. Yhteisvastuukeräys tänä vuonna kerää myös osittain partiotoimintaan varoja. Partio on jo aivan mainio tapa estää ja ehkäistä nuorten ja lasten syrjäytymistä. Mä itse tykkään ehkä enemmän tämmöistä vähän perinteisimmistä sukupuolirooleista. Mutta se on jotenkin mun preferenssi. Mä en ajattele, että sitä pitää niinku ajaa kaikille. Ja samalla mä ajattelen tästä perussuomalaisten kampanjasta tai perussuomalaisten nuorten kampanjasta, että ne on ymmärtänyt feminismin vähän väärin. Ne ajattelee, että se ajaa ikään kuin kaikkea vähän niin kuin tämmöistä tasapäistämistä ja että kaikki sukupuolisuus pitää kadottaa, ja sitähän se ei oikeastaan aja. Se enemmänkin keskittyy käsittelemään, mitä se oikeasti tarkoittaa. Ja sä ajattelet tästä perussuomalaisten kampanjasta? Jotenkin mun mielestä on
nostanut sellaisen asian esiin, joka ei ole ehkä sellainen ihan fokuksessa, tämän hetken fokuksessa, vaan pitäisi ehkä enemmän ajatella sitä sosiaalista puolta näissä sukupuolirooleissa, joka on mun mielestä äärettömän hyvä asia, että saa olla sitä, miksikä itse kokee itsensä. Mun ei tarvi olla mies tai nainen, mä voin olla jotain siltä väliltä. Eli se niiden tavoite on hyvä, jokaisen pitää saada olla semmoinen kuin se on, mutta ne välitavoitteet ikään kuin siitä, että miten se saavutetaan, niin sen on niin kuin väärin ymmärtänyt. Näin se taitaa olla. Näin se on. Onko perussuomalaiset nuoret oikeassa? Mitä sä ajattelet meidän ajatuksista? Ja mitä sä oot ylipäätään mieltä tästä asiasta? Kommentoi tuohon alle ja tilaa ihmeessä meidän kanava. Nähdään uudestaan. Nyt me sanotaan moi. Moi.